Tämä on kristillinen alkuverryttelytuokio, joka sopii hyvin sinne liikuntakirkkoon tai johonkin muuhun seurakunnan hartaustilanteeseen tai tilaisuuteen. Ja tämä hetki menee näin. Ensin me noustaan ylös penkistä ja lähdetään kurkottelemaan käsillä kohti kattoa, niin että ihan liike lähtee sieltä kyljistä saakka. Ja tässä pappi voi lausua, me olemme tulleet Herran huoneeseen, kirkkoon, jossa katto on korkealla. Tämän jälkeen me avataan kädet ja työnnetään niitä voimakkaasti sivuille. Ikään kuin kurkotellaan sinne seiniin. Ja tämäkin liike lähtee ihan sieltä kyljistä saakka. Tässä pappi voi lausua, tänne kirkkoon mahtuu kaikenlaiset ihmiset. Täällä seinät on leveällä. Olette kaikki tervetulleita. Tämän jälkeen me saadaan nostella jalkoja vuoron perään ilmaan, niin että painokin vähän siirtyy siinä vartalossa. Tässä pappi voi lausua, tälle maaperälle on kirkko ja seurakunta rakennettu. Tämä maaperä olkoon meidän elämämme perusta ja turva. Tämän jälkeen me saadaan taputella meidän vatsaamme. Sillä tavalla lempeästi kahdella kädellä käydään läpi vähän tätä vatsan seutua. Ja tässä pappi voi lausua, täällä me saamme elämän leipää, joka ravitsee meitä. Lopuksi me voidaan taputella vielä päätämme, lempeästi takaraivoa, vähän jokaisesta paikasta päätä. Ja jonka taputtelun jälkeen voidaan laittaa molemmat kädet tähän sydämen päälle. Ja pappi voi sanoa, meidän kiireemme saa nyt hetkeksi jäädä ja olla. Ja meidän mielemme saa virkistyä. Ja meidän sydämemme saa levätä. Sinun äänesi voi myös siellä vahvistua. Herra, siunatkoon meidän yhteisen hetkemme tänään. Aamen.